mun nimi on Susanna Heikkilä. Olen nyt jatko-opiskelijana tässä Helsingin yliopistolla matematiikan ja tilastotieteen osastolla. Ja tein aikaisemmin maisteriopinnot täällä ja siinä yhteydessä progradun. Otsikko oli kvasisäännöllisesti elliptisen moniston rajoitettu kohomologia. Työn aiheena oli esitellä ja todistaa Privesin lause. Privesin lause oli sellainen aika tuore tulos. Et saatiin todistettua, että suljetun kvasisäännöllisesti elliptisen moniston Deramin kohomologian dimensio on rajoitettu sellaisella tietyllä vakiolla, joka pystytään ihan helposti laskemaan. Ja tämä antoi meille niin kuin uuden tavan luokitella just tämmöisiä suljettuja kvasisäännöllisesti elliptisiä monistoja. Että ollaan vähän niin kuin yleisesti ottaen, ainakin jotkut matemaatikot on ollut kiinnostuneita siitä, että nyt mitkä suljetut monistot voisi olla sellaisia kvasisäännöllisesti elliptisiä. Niin sitten kun me saadaan ainakin niin kuin yksi ehto, että jos se on kvasisäännöllisesti elliptinen, niin tällaisen jutun pitää päteä. Ja tämä antaa sitten ainakin niin kuin yhden tavan testata jotain monistoja, että onko ne kvasisäännöllisesti elliptisiä vai ei. Se gradun aihe oli sitten lopulta aika laaja, että siihen sisältyi aika paljon semmoista uuden opiskelemista. Ja että jos tavoitteena olisi ollut pelkästään tehdä gradu ja poistua yliopistolta, niin oltaisiin ehkä rajattu jotain asioita pois. Mutta tavallaan meillä oli ehkä Pekan kanssa kyllä alusta alkaen sellainen yhteisymmärrys, että lähdetään tekemään sitä gradua tosi huolella. Ja samalla niin kun valmistaudutaan sitten jatko-opintoihin ja väitöskirjaa varten, että koittaa tehdä siinä kaiken niin kun huolella ja käydä juurta jaksaen. Sitten on helpompi siirtymä jatko-opintojen alussa, mutta siitä tuli siksi aika iso projekti siitä itse gradusta lopulta. Eli sain aika suoraan siitä työstä, mitä tuli tehtyä gradua varten, ihan niin kuin idean ja melkein niin kuin valmiiksi tehdyn valmistelutyön eka artikkelia varten.